Hyvää perjantaita. Joo, niinhän siinä kävi nyt, että se poistettiin. YouTube poisti sen special videon, kun se kulman rikko yhteisen sääntö. Eli todennäköisesti eihän se nyt mikään muu. Minä lähetin sen kyllä se levityspyynnö, että mistä se johtuu, että se video poistettiin. Niin todennäköisesti siitä, kun sinä syöttiin niitä eläviä toukkia, että ei saa tehdä. Vaikka YouTubesta on aika paljon maailmassa taittaa löytyä tuommoisia videoita, missä syyvään jotain toukkia, matoja, mutta kun ei saisi tehdä, kun se järkyttää liikaa. Eli siellä on porukka, jotka töikseen tekee sitä, että liputtavat niitä videoita, että niitä poistettaisiin, jos niissä tapahtuu jotain erilaista järkyttävätä. Syödään hapansilakkata ja eläviä toukkia. Että semmoista ei saa tehdä. Eli ei voi oikein mitään tehdä erilaista, että semmoisessa tämä YouTuben touhu on tänä päivänä männy. Ja jokuhan sillä jo arveli sitä, että eikö siitä syytteitä tule ja näin. Mutta näin se on. Potto kun tekee jotain, niin näin tapahtuu joka kerta. Ihmiset vinkuu, nostaa syytteitä. Mutta ei auta kuin jatkaa. Mutta ei muuta. Näin kuvia tunnelmaa.